Haluaisitko automatisoida asiakaspalvelusi WhatsAppissa tekoälyn avulla? Tässä videossa näytän, kuinka käyttää Colbellin chatbotia, joka on yhdistetty OpenAI:hin tarjoamaan automaattista tukea ympäri vuorokauden ilman elämän vaikeuttamista. Ja mikä parasta, et tarvitse ohjelmointitaitoja. Aloitetaan. Aloitetaan ymmärtämällä, mikä on Colbell. Se on alusta, joka keskittää WhatsApp, Instagram, Facebook ja Telegram-viestisi yhteen paikkaan. Nyt integroitumalla tekoälyn kanssa voit luoda chatbotin, joka vastaa luonnollisella kielellä, ymmärtää asiakkaitasi ja ratkaisee kyselyt automaattisesti, mahdollistaen asiakaspalvelun ja tiiminhallinnan helpolla ja yksinkertaisella tavalla tekoälyn avulla. Tämä helpottaa tiimisi työtä, parantaa vasteaikoja, tarjoaa paremman ostopidon ja suuremman vastausprosentin, mutta kysyt, kuinka tämä toimii? Okei, aloitetaan perusteista. Määritä ensin ohjeet, joita haluat chatbotin noudattavan. Toisin sanoen, luo tehokas kehotus usein kysyttyihin kysymyksiin vastaamiseen, käyttäjän opastamiseen tai tärkeiden tietojen keräämiseen ja ennen kaikkea aseta vuorovaikutussäännöt tekoälyllesi. Yhdistä sitten Colbell-tilisi OpenAI-teisen API.in yksinkertaisella integraatiolla. Jätämme ohjeet alle kuvaukseen. Voit myös katsoa, miten se tehdään juuri nyt näytöllä ja valmista. Botisi on aktiivinen, vastaa sekunneissa ja parantaa asiakkaidesi kokemusta. Tässä näytöllä voit nähdä selkeän esimerkin siitä, miten tekoäly vastaa nopeasti asiakkaalle, joka kysyy aukioloaikoja. Nyt mietit varmasti, mitkä ovat kaikki tämän edut. Ensiksi meillä on välittömiä vastauksia jopa työajan ulkopuolella, jotta potentiaaliset asiakkaasi saavat aina palvelua. Toiseksi ajansäästö tiimillesi. Kolmanneksi parempi asiakastyytyväisyys ja enemmän myyntimahdollisuuksia yrityksellesi. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, tekoälyyn perustuva tuki on täysin muokattavissa ilman, että tarvitsee olla tekninen asiantuntija. Kuten näet, kaikki nämä hyödyt ovat mahdollisia tekoälyn ansiosta, ja näin sinulla on mahdollisuus maksimoida liiketoimintasi kannattavuus ennätysajassa. Muista myös, että voit opettaa botille tuotteistasi, brändistäsi, käytännöistäsi tai prosesseistasi. Sinun tarvitsee vain kirjoittaa sille luonnollisella kielellä, mitä haluat sen tekevän. Erittäin hyvä vinkki on käyttää ChatGPT:tä suunnitellaksesi yrityksesi promptin pyytämällä tekoälyä optimoimaan kaiken liiketoimintasi tiedoilla. Näet, miten teemme sen juuri nyt. Esimerkiksi, jos asiakas kysyy toimituksista, vastaa ajoillamme ja hinnoillamme. Jos hänellä on valitus, pyydä anteeksi ja kysy lisätietoja. Muista, että tätä voit muuttaa, kun kokeilet, miten tekoäly vastaa tiettyihin kysymyksiin tai tilanteisiin. Älä lannistu ensimmäisestä kerrasta. Tämä on kova työ, kunnes kehotus on hyvin optimoitu ja virheetön. Tällä tavalla tekoäly tietää, mitä tehdä ja miten toimia joka hetki. Nyt, jos haluat kokeilla sitä, mene vain verkkosivullemme colbell.eu ja luo ilmainen tilisi. Sieltä voit yhdistää WhatsAppisi ja aloittaa botin konfiguroinnin tekoälyn avulla minuutissa. Löydät linkit ja opetusohjelmat kuvauksesta. Jos tämä video oli sinulle hyödyllinen, tykkää, tilaa kanava ja aktivoi kello saadaksesi lisää vastaavia opetusohjelmia. Hei hei!